tämä näkyy kyllä jokaisessa erässä tässä nyt viidennestä erästä eteenpäin. Joo. Pikkusen nyt. Ja sieltä se tuli. Robert, kylmän rauhallinen. Ja Samuel Peter, entinen maailmanmestari, on täysin sekaisin. Jalat käyvät kuin setsurilta. Ja tuomari antaa ottaa vielä jatkua. Ja nyt on sitten Robertin paikka näyttää, mitä hän on miehiä. Ja toinen. Ja nyt on Peter kanttu vei. Siinähän on entinen maailmanmestari selällään. On. Pitää itseensä nyt tuossa niinku kondiksessa, ettei sattunut tehdä pahemmin. Robert Heleniuksen tietävät kehän noustessaan, että tämä mahdollisuus on olemassa. Robert Heleniuksen rautainen iskumyllytys pudottaa 30-vuotiaan Samuel Peterin kanveeseen ja tämä ottelu päättyy dramaattisesti. Katsotaan, että se ääni tulee. Voittoon. Näin hän saa vyötäisilleen sekä VBA:n että VBO-liittojen Intercontinental vyön. Ja tässä autetaan Samuel Peteriä ylös ja hän on edelleenkin täysin sekaisin antamaan tunnustuksen vastustajalleen. Ja siinä lähtee tämä hurja vasen koukku, joka pudottaa Samuel Peterin selälleen kanveisiin. Ensin vasen oikea yhdistelmä ja sitten tuo hurja vasen sivukoukku tärähtää nigerialaisen poskipäähän ja näin Pohjolan painajainen on koitunut nigerialaisen painajaisen kohtaloksi. Ensimmäinen kerta ja nyt varmaan tulee tää viimeinen. Oikein. Näin oikea ja sitten tuolta tuo hurja vasen. Voimaa näissä iskuissa on. Ja kyllä Robert Helenius alkaa lunastaa lopullisesti niitä lupauksia, joita hänen on Sauerland tallissa asetettu. Robert Helenius solmi Sauerland tallin kanssa